Hei, Maina Kamu, mitä sä haluaisit tehdä tänne? Ai jaa! Oho, lähtisit. Otetaan ne suusiksi. Ja lisää. Vastuum! Vähän lisää. No, otetaan nyt vähän lisää. Takapeli. Jos nyt otetaan sellainen kunnon erä. Maila. Joo! No nyt otetaan sellainen kunnon erä. Sanoin. No niin, vieläkin pystytään. 3, 2, 1. Koittaa sit vaikka muuta.